Moi! Me ollaan täällä Lahden torilla ja täällä tapahtuu jotain jännää. Mennään kattoo. Kamilla, mitä täällä tapahtuu? Täällä on siis tosiaan LAMKin järjestämät avajaiset kaikille uusille opiskelijoille ja vähän tämmöisen näkyvyyden tuottamustilaisuus sit kaikille, että tuodaan vähän julki mitä täällä LAMKissa on. Ja sä oot LAMKon puolesta täällä. Joo, meillä on oma standi tuolla tänään ja tosiaan LAMKon hallituksen puheenjohtajan toimi, niin pitää olla vähän esilläkin. Mitä te ootte tänään täällä tehnyt? Teillä on oma standi. Me ollaan mainostettu meidän fuksiaisia, jotka on tänään ja sitten tosiaan jaettu meidän ilmaisia kalentereita vähän kaikille, jotka niitä tarvii, niin oltu vaan näytillä. Ja tänään illalla on bileet. Joo. Oot sä ollut aikaisemmin noissa samoissa bileissä? Joo, että nämä on mun 4. fuksiaiset. Haluatko kertoa jotain noista sun upeista haalareista? No siis, mulla oli ennen mustat haalarit ja mä viime syksynä revin 164 merkkiä niistä irti ja laitoin ne näihin haalareihin kiinni. Ja nää on nyt tosiaan haalarit number 2 ja nyt kerätään näihin lisää pätsejä. Oot sä laskenut monta merkkiä sulla on nyt nois kiinni? En mä pysy enää laskuissa mukana. Jenni, miten on päivä lähtenyt käyntiin? Aika hektisesti, sanotaanko tälle, että nythän se vasta on alkanut, kun porukka on alkanut ilmestyä tänne päin, että nyt sit pitäisi alkaa saada jonkunnäköinen myyntipuumi päälle. Oot sä ensimmäisen vuoden opiskelija? On. Miltä Lahden ammattikorkeakoulu on tuntunut nyt, kun on tullut tänne uutena opiskelijana? No siis viikkohan tässä on vasta oltu, että hirveästi ei voi vielä sanoa, mutta kyllä mä tykkään. Kyllä tää vaikuttaa ihan hyvälle päätökselle, että en ole vielä katunut. Tänään illalla on fuksiaisbileet, aiotko mennä? Varmasti. Tässä on asut mietittynä, kohta pitäisi käydä juoksemassa sitten ruokatauolla vielä hakea lisää, niin siitä se lähtee. Mira, mitä täällä tapahtuu? Me ollaan täällä tekemässä tasapainotestejä ja sitten meillä on myös puristusvoimatesti. Eli ollaan fyssariopiskelijoita, niin tämmönen tempaus meillä tänään. Mä teen kohta nämä testit, niin mitä niihin nyt siis kuuluu? Puristusvoimatestiin on semmonen jännä härpäke. Sä puristat siitä niin kovaa kuin pystyt molemmilla käsillä. Sitten siinä on semmoinen mittari. Meillä on semmoinen taulukko, että saa tietää, että kuinka hyvällä tasolla oma puristus on. Tasapainotestissä on, onko tämä nyt kurkiasento, eli toinen jalka ylhäällä. Ja se testaa jalkojen lihasvoimaa ja tasapainoa. Ja te opiskelette siis LAMKissa? Joo, eka vuosi alkoi just syksyllä. Fyssariopiskelijoita. Ootteko illalla menossa bileisiin? Totta kai. Onko teillä asut jo valittuna? Totta kai. Jarkko, mitä täällä tapahtuu? Me ollaan täällä Limuradion puolesta soittamassa vähän taukomusiikkia ja pitämässä yleistä fiilistä yllä. Millainen tää tapahtuma on tähän asti sun mielestä ollut? Kyllä, täällä ihan mukava melski ainakin näyttää olevan. Kyllä tää tapahtuu selvästi. Oot sä ostanut jotain näistä kojuista, mitä täällä on? En mä oo vielä ehtinyt. Oot sä ajatellut ehkä ostaa jotain? No ei sitä koskaan tiedä, jos jotain kivaa löytyy. Onko sulla oma ohjelma Limuradiolla? Joo, joka tiistai-iltaisin pidetään meidän kanavapäällikkö Laurin kanssa Kukko ja Tunkiolla ohjelmaa. Soitetaan siinä rock, metal ja punk tai musiikkiin. Marjut, keitä te ootte? Lahden insinööriopiskelijat edustetaan Lahdessa opiskelevia insinööriopiskelijoita ja valvotaan etuutta niin työelämässä kuin opiskeluiden aikana. Miten illan bileet? Ootteko te menossa sinne? Meillä on erittäin hyvää yhteistyötä LAMKon kanssa. Me ollaan LAMKon puheenjohtajan kanssa, mä oon sen kanssa kämppis. Joten mä luulen vähän, että se tappaa, mutta jos mä en tulisi lirolaisia ei tulisi sinne, niin me osallistutaan kyllä. Meillä on myös oma rasti, löytyy, onko se Dublinissa? Dublinissa. Kyllä. Onko tää ekaa kertaa, kun te ootte tässä LAMKin avajaistapahtumassa? Kyllä on joo. Me saatiin tämmönen kohtelu tänä vuonna. Kiitos LAMKon. LAMKo kysyi tosiaan jokaiselta opiskelijajärjestöltä, halutaanko me olla mukana täällä. Joten me tultiin sitten myös tänne LAMKon kanssa ja täällä on muitakin opiskelijajärjestöjä. Ja se on tosi hieno asia, että me päästään tämmöiseen tapahtumaan mukaan. Onko yleisfiilis ollut hyvä tänään? Aurinko on paistanut, niin ei voi olla mitään muuta kuin hyvä mieli.